Pogostan kyläradio. Musiikin äärellä. Mistä tämä musiikki on saanut alkunsa? No, tämä musiikki on saanut alkunsa eräästä kaverista ja jotain ajatuksia, mitä ehkä liittynyt semmoiseen kiirehtämiseen ja elämäntyyliin ja tämmöiseen. Tietyllä tapaa niin kuin omistettu kaverille, vaikka ei siinä ole semmoista selkeää, että kaverikaan välttämättä tietäisi, että se niin on. Mutta joo, semmonen biisi. Niin ne oli niin kuin luonnon keskellä, mutta mistä tässä on kysymys? No siis luontoääniä on tässäkin niin kuin piilossa. Aika monen kappaleen kohdalla on silleen, että siellä on joko jotain, että mitä on äänittänyt tuossa kevään aikana ja sitten lisännyt ikään kuin, että saa sitä tilaa siinä täytettyä ja vähän jotain semmoista niin kuin tuntua. Eli aina ei ole välttämättä edes mulle ollut selkeä sille, että jos siinä on sateen ääntä, niin ei se välttämättä ole melankolinen tai näin, mutta se on vaan niin kuin sopinut siihen, että mitä on ensin tehnyt ja sitten jälkeenpäin, kun on laittanut. Mutta tämä biisi nyt on ehkä muuten jostain unettomuudesta ja tämmöisestä Niin, mä sanoisin, että se on pitkälti unettomuudesta. Mä muistan hyvin, että mitkä fiilikset oli silloin, kun tätä teki ja minkälainen niin kuin vaihe päällä. Että olin niin kuin innoissani aloittanut tämän tekemisen ja en oikein tiennyt vielä, että mihin suuntaan se lähtee. Tämä oli periaatteessa ensimmäinen kappale, että mihin mä näitä vokaaleja nauhoitin. Ja no se oli niin kuin hyvä loppujen lopuksi, että niitä tein, koska se tuntuu olevan semmoinen, että mistä ihmiset kuitenkin sitten tykkää. Ja no tässäkin on sitten oikeastaan melkein niin kuin, mä sanoisin, että siellä on ehkä yksi tai kaksi kappaletta niin kuin 15, että missä ei ole nauhoitettuna erikseen joko vokaaleja tai instrumentteja, että kyllä kaikista löytyy, oli se sitten, se voi olla hyvinkin yksinkertainen, että jotain rytmikapulaa tai pientä rumpua tai jotain tämmöistä, niin kaikissa on jotain semmoista, että mitä siihen on nauhoitettu, mutta tämä oli merkittävin niiden vokaalien nauhoittamisen osalta, että sai sen aloitettua niin kuin tämän kautta. Thank you.
tässä mennään jotakin kohti. Joo, kyllä se niinku rakentuu kovasti alusta loppuun. Ja sitten kun viimeinen kappale, mitä esiintyy tuossa levyllä, niin sekin syntyi niinku sattumalta siinä niinku käytännössä kesken muuton asunnosta toiseen. Ja vähän niinku silleen, että alkoi olemaan aika moni biisi kokonaisuudessaan silleen kasassa. Ja sitten tuntui siltä, että varmaan jotenkin alitajuisesti syntyi se, että no niin, että nyt tehdään joku semmoinen, jolla se ikään kuin lopetetaan sitten. Että tuota, ja tämä kuvastaa ehkä aika hyvin sitä, että jos kuuntelee muita kappaleita, niin ei välttämättä se rytmin ja instrumenttien osalta ole yhtä. Ikään kuin, ainakaan niin kuin konemusiikin osalta ei ole niin kuin ihan klassinen. Että tuota, mutta se on lähinnä just, että halusin sen sinne lisätä kuitenkin vaan sen takia, että ihan samoin kuin noiden taiteilijoiden ja niiden erilaisuuden osalta, että siinä kokonaisuudessa niin kuin mun osalta on myös sitten sitä erilaisuutta, että kyllä mä tykkään kovasti ihan siitä, että lähtee sitten niin kuin sointupohjalta säveltämään ja sitten kun kuulee jotain, mikä niin kuin miellyttää, niin vähän niin kuin pidättäytyy siinä ja sitten enemmän ehkä, että leikkii pianolla ja niillä orkesterilla ja jos joku kappale on semmoinen, että se miellyttää tai jotain semmoista pientä osiota kuulee, mikä miellyttää, niin sitten, että jos sitä itse viitsi antaa sen ajan, että jaksaa kuunnella, niin väittäisin, että niistä muistakin kappaleista ehkä niin kuin ajan kanssa ja useammalla kuuntelulla sitten saattaa löytää jotain semmoista, että mistä tykkään. Tällä. Pogostan kyläradio.